Moi, täällä on Jessani. Mä aloitan nyt tekemään tätä Hogari-videota. Hogari on siis hyvä peli. Vähän missä on suva. Mä tiedä. Joku varmaan mä veikkaan joku. Finland, joo, Finland. Tai siis no. Suo. Siis Suomi. Onko se tänne? Sininen pallura keskellä valtavaa mereä. Ei oo todellista. Vähän outoa. Melkein 8. Kuolin. Mä kuolen. Väistele. Mä kuolen pian, jos mä en väistele. Apua, apua. Tästä täytyy olla tosi hyvä. Apua. Oikeeta pian. Melkein isompia kuin mä. Facebook. Hei, mä otan sen kiinni. Mitä Facebookille? Apua. Hei, Facebook. Dötke. Nikseen. Siis ihan oikeesti. Tää on jo hitto hyviä. Nämä rutut on todella hyviä. Hei. Sitten tietenkin tällaisesta. Nämä ovat minun lemppareita. Todella hyviä. Ja tämä aukaistaan näin. Näin. Täällä on tällaisia valkoisia palluroita. Sori. No hyviä. Maistuu Coca-Colalta. Kokikselta. Coca-Cola on sokeri. Sanotaan, tämäkin on sokeri. Niin ihan oikeesti joku Fortin juttu. Laitetaan tänne myös sit Finland, niin katsotaan. Finland. Tällainen on ihan oikeesti. Tällainen olen minä. Ei. Ihan oikeesti. Pääsäis alkuun tässä. Ei vitsi, mikä iso sininen parra. Italia dohtaa. Olennaisesti joku pieni pallura. No niin, nyt rupeaa näkyä Suomestakin jotain merkkejä. Trolli tulee. Suomi tulee. Nyt on pakko saada tois kiinni. Tuu! Ihan oikeesti. Onks ihan pakko? Ehkä mä olen vaan niin huono tässä.
Ota sitten. No niin, onko nyt hyvä mun nick-nimenä? Niin katsotaan, että ihan oikeesti. Vihreä pallura. Ihan oikeesti. Tää alkaa vähän... Vai kirjoitinko mä sitä jotenkin väärin? No tietenkin. Vitsi. Nyt. Ei. Noni. Herää sitä. Mä haluan... Ei! Toi on iso. Hei, tee. Tuppa. NASA! Ei! Ei saa. NASA! Hei, tuppa tänne. Ei, tuppa tänne. Tuppa. Ei, AB. Apua, se vaan suurenee. NASA, apua. Minä haluan tuon. No, vitsi. Siis mitä tää on? Nyt mulla on reitti. Kyllä mä nyt sit voin vähän pelata vielä tai jahuvitsia. Tisaven. Mikä mun nimi on? No, ei ainakaan niin. Mun nimi on sit vaikka Pallien Hamstrad. Pallien Hamstrad. Ja, Pallien Hamstrad. No, Pallien Hamstraa sitten, jos tää ei enempää maa. Pallien Hamstraa on sininen tyyppi, joka lentää furri yrittää syödä minut. Pallien Hamstraa. Hei, please, hei, Intia, tule. Intia, vitsi, tule. Pelle. Oi vitsi, nyt se on isompi kuin mä. Varmaan. Pallien Hamstraa. He. Ha. Ketä on mun mielestä Suomen paras YouTubetteri? Lakko. Mä tekin Diadasta tykkää, se on vähän sellainen... Bosnia, no tulla... No, vitsi mikä pelle se on. Ihan oikeesti. Ei vitsi. Aika lentää pesästä, no niin varmaan on. Jumalauta. Ihan oikeesti. Odottakaa hetki, mä vähän valmistautua tästä. Nyt jännä, että kunnon suomalaisen sitten. Tässä on entäs tapaturmaisen kuoleman vakuutusmäärä on 20 000 euroa. Joo. Nyt mä olen sit pinkki. Pinkki. Hei, tosta on ihan kivasti noita. Palloja. Saksan presidentti. Doge. Vete.
Nyt on tällaisten aika. Mä otan vasta yhden. Sitten on tulisota. No niin, nyt tulikin sit 2, eli 1 menee pois. 1. Näin ja sitten kiinni. Näin. Hyvä. Se on ihan tällaiselle suurelle jutulle. Tän jälkeen me voitaisiin vähän lopetella niinku. Mitä vitsi? French. Se nimi on French. No, pallien hamstraa näin. No, siis ei. Nähdään sitten seuraavassa jaksosta. Ja. Moro. Etsitään se nappula.